oikein hyvää päivää sinne kaikille. Tänään mä katon mun, taas mun yksityisiä videoita. Tää on partkin tuolla. Yksityinen video, kuinka syödä banaani oikein. Tää on vähän outo. Outo video. Laitan pyörimään. Sanoitte tuossa, mä se vaan pelkkää banaania ja katson tuota kameraa päin, niin mä en oikein ymmärrä, mitä ihmettä mä teen. Mitä ihmettä? Ne yksityinen video. Joo, Joo, 2023 kesällä. Että nyt on niin, jatketaan. Ja mä nyt tänne kun lapun tuona on. Mitä vitsiä mä vai niin mä tekin tullaan siinä. Semmonen yksityinen video. Ja sitten olis 900 tilaajaa täynnä. Mä oon nyt laittanut nuo yksityiselle, kun ne on vähän niinku turkia silleen. Mitä ei niinku, en tässä ole mitään järkeä. Oikein hyvää päivää! Haluaisin vaan kiittää todella paljon 900 tilaajasta. Ja Vielä sata. Ja sitten on 1000 tilaajaa. Ja mulla on nyt tällä hetkellä 911 tilaajaa. Todella lähellä ollaan jo. Tää varmaan tulee julkaantumaan sitten huomenna, koska julkaista. Mutta joo, kiitos. Ja siihen se loppuu. 24.2.2023. No mä silloin jo melkein saanut 1000. Mennäänkö seuraavaan? Joo. Kenttojen kaksoisolento. Tuli 2. Mitäs nyt tapahtuu? Siinä tuli 2. Pausin laittoin. Mutta siinä tuli 2. Mä muistan, nyt tulee muisti vähän. Tästäkin on varmaan vuosi. On kyllä vaan vuosi. Lääkärittäjä soittaa. Miten sä lähet? Tulee lämmäri. Mitä? Okei, mä pääsin takas omaan paikallaan. Heippa. Lippis vai jäi? Tämähän jäi siltä tänne. Mun on palautettava se. Tämä lippalakki. Kiitos. Mutta no niin. Tämä video oli tässä. Ja toivottavasti tykkäsit. Tilaa kanava ja laita kellon kerran. Ja tykkää videosta. Heippa.